piilotettu huone. Lupaavaa. Mikä tuo ääni on? Se kuuluu ilmanvaihtoputkesta. Minä? Kävelemässä johonkin. Lukko. Lukko. Valtuus sektori 6:een. Thank you.
Kahva puuttuu ja se on lukittu sisäpuolelta. Miksi minä? Isä sanoi, että jos sille tapahtuu jotakin pahaa, niin minun häätyy katsella ihmisiä, jotka tulee etelästä. Mitä ihmisiä? Minä en tiedä, niin se sano. Se sanoi, että tänne on tulossa ihmisiä etelästä. Ja että minä en saa luottaa kuin naisiin. Viekö se minut ishan laivhan? Että ne voipii sitten viiä minun kivut pois. Isä sanoi, että se laiva käyttää tosi paljon polttoainetta. Ehkä jossakin on asiat paremmin. Ja ehkä siellä olisi sairaaloitakin. Sori, mut mä en oo täällä pelastamassa sua. Tai ihme, mitä sä odotat. Mutta minä en tiedä, miten minä enhän selviyyn. Minä en tiedä, mitä minä voin enhän syyä. Ötököitä, sieniä, marjoja, kasveja, eläimiä ja mitä vaan löydät. Jatkat vaan kattelemista. Haluaisitko sä kertoa, mitä sun vanhemmille tapahtui? Minun äiti kuoli syöpään. Isä ja mie hautasimme sen pihaan. Mulla on sitä ikävä joka päivä. Mä oon pahoillani. Siitä on jo kauan. Ennen kuin äiti kuoli, se sanoi, että on pahoillaan, kun mä olen saanut tämmöisen elämän.